Tervepuoja viikon alakua. Tällä on satana, nyt on sunnuntakki-ilta. Tai myöhä iltapäivä, kello on 4 seutuja. On jo valoisa, on jo nyt 4 aika, vaikka pilvessä on. Onko se, paljonko se nyt kello on? Ihan tarkka. Enää se on vielä ihan muutama minuuttia vaille 4. Siitä se rupeaa valoistumaan. Pikkuhiljaa. Muutama viikko, niin se on tähän aikaan niin täyspäivä. Niin! Joo, pitää tuota... Linkoushomma on mulla huomisuomuna. Tuo kellokytkin massikka laittaa kattoa. Sittenhän se tiistaiksi ja keskiviikoksi on plussan puolelle männö keli. Minä sitten kokeilin tähän noita trukkipiikkiä. Huomenna se linkkoushomman käyn. Ja sitten selvittäisi kahtos, missä tuo Valtran tuo, että mitte se nyt sanoo Valtra. Teekö se jummi se, se solenoidisin? Tartin katoutta. Enpä nyt usko. No, katsotaan. Se pitää vaan lämmittää sitten. Nyt ei ole pakkasta, ei kun 17 tätä kirjoittaisi. Ei ole niin kuin hirveä kaje. Tuolla se olisi tuo uusi tuo kellokytkä. Pitäisi vaan saada tuolta seinältä se pou. Sovinko minä tästä? Tuolta otin sitä sähköliikkeestä, mistä kävin lämmittimen, niin uuden kellokytkimet. No, kellokytkimet on vähän. Yksi on Wurtin tuo kellokytkin. Se on ollut kahva. Mitähän olisi ollut 90-luvun puolivälistä? Muistakaan, mikä liike oli Kuavilla, joka joku oli tuo huoltoasema oli. Siitä ostin sen Wurtin kellokytkimin. Annapa tuomaan vähän sen tuo jäljestä ihan hirveästi tuo kellokytkin. Tämä. Mä oon mennä vähän sekaisin. Sekaluukka. Katsotaanpas tuo. Onko tämä muuten oikeassa? On kyllä aika lailla siinä, mihin minä sen laitan. Laitetaanpas tuo. Näin massikan lämpimään kellokytkimellä uomu. Mutta nyt on kyllä lämmin ilma, kun 17 on ennen pakkasta. Pitää tätä lämmittua kurpeloa. Jalaka on semmonen nykyään, joka kohta tarttuu kurpelo. Mesiföökuse, mutta tuo pitää lämmittää tuo tämä. Ja tää kahtoo sitä öljyttä polttoaineja. Panen sen lämpiämmään. Polttoainetta. Laitanhan minä tähän, mutta pitää sun nyljä sitä. Onko se? Onhan siellä paljon, on nyt puolet. Sitä on aina. No, on kyllä vettä. Tässä paisuna nyt, mutta se on
lämpi ja palaa tuohon. Laitetaan tuohon. Noin. Lisää. Käyn huomenna sen linkkoushomman tekemässä. Mä en aina tehdä sitä kuvilla pakkasilla enää. No nyt se on aika reilusti. Reilusti siinä lämpiä. Se on aamuisella mennyt noin 10, se taitaa jopa alle 10 pakkanen. Tän niinku yksinumeroiseksi muuttuu pakkanen. Pienet mahdollisuudet saa käyntiinkin näitä. Tää sitten laittoo tuo. On jalka tarttuu joka kohta. Jalkaa. Sitä ei saa selvää, miten vanha tuo tartti on. Minä sitä naputtelin silloin. Muolattu on, niin ei saa selvää, miten vanha tuo tartti on. Onko alakuperäinen vai mikä? Tai sittenpahan tuonne, että lähtee. Mitten se virkka? No eleken, joka ikinen kohta on nyt. Koivis. Sittenpähän tuon näkkä. Kun minä koputtelin silloin sitä. Sen jälkeen en ole virtoja laittanut vielä. Enkä laita ennenkä minä annan sen lämmitä ja pistän lämpimään ja sitten kokeillaan. Mutta ensin minä käyn sen linkkoushomman aamusella tekemässä. Ja sitten katsotaan. Ei se saattaa olla. Se on niin kuin taavetissa, että se. No tuntuu nämä IK-hon startit, nuo on semmoista ne juiluvua. Taavetissa on ollut kansa sitä, että se tartti jääpi päälle. Kylmillä. Tässä ei ole toistaiseksi vielä ei ole ollut. Viime talvella minä taisin kertaalleen kokkeilla pakkasella käyntiin, mutta ei se sitten lähtenyt. Tai en jauhattana sitä kaukkoa. No siinäpähän se rauta pikkuhiljaa jäähtyy, tai lämpiää nyt, kun on tai laittu omassa, että käytä sitten lämmin. Jos lähtö Messi Ferguson käyntiin, niin sitten kokeilin tuota. Minä tuolta kävisin sitten päiväisellä NATO-koppulin pieltä ainakin lumeet, ja vois vähän vielä lumia tuosta tuon laun pieltä kanssa tällä kuormaa. Lämpi jää raktari sitten. Mutta katsotaan, ei nyt tehdä mitään etukäteen tuossa. Suunnittelu on etukäteen nämä, kun minä tien, niin silloin se ainakin mennä kyllä päin helvettiä. Mutta jos ei antaa mennä niin kuin omalla painollaan, niin sitten se No ei kiitellä. Jos massikka lähtee käyntiin, minä sanon sen linkkoushomman käyn tekemässä. Jos ei lähde, niin no sitten se. Eiköhän tuo massikka. Massikka nyt tuntuu. Silloin kun minä kokkelin, oli miinus 33 oli pihalla. Kun se auto silloin tuolla jumissa. Mutta silloin ei kyllä. En tiedä, jos olisi ihan uudet akut molemmissa, tässä ja tuossa, jotta olisiko sitten
Mutta ei tuota ihan turha huuvattua, kun se ei lähde mennään aku. Katsotaan nyt lähteekö, minä en tuota pane vielä lattaakseen tuota masikkaa. Niin katsotaan nuo muille, on se nyt reippaasti. Vähittäästihän se tuo rauta lämpi. Minä sitten ottaisin, jos Valtra lähtöä saan käyntiin, niin minä sitten otan tällä polen tuonne siihen sen NATO-koppuliin, jotta pääsen sinne hyvästi ja tällä kärrillä, mutta kärrin nuo keipeet, eli tuo tikapuut ja muut ja polen tuonne ympäryksestä hyvä on siinä puot tuonne lumeet sitten. Tuolla ei pysty, tuon NATO-koppulin pieltä ei pysty kuormaimella, siinä on se voimalinja kulkoo suoraan siinä piällä. Ja tois hirvakka olisi siitä ruveta puottaa. Voisihan se onnistua kiinni, mutta ehkä nyt parempi, jos tuota puottaa lapialla. Lapiallakin hirvakka, kun sillä harjalla on niskakarvat pystyyn nousu. No se voimalinja, mikä se on se 20 voi, mikä siinä on se linja, niin se on aika hirvakka. Hirvetä kattoa. No nyt se on tuo. Tuo on tuota virta piällä siinä. Tää kellokytkimellä on piällä ja tässä nyt ei muuta ole tehty. Aamusella kokkeilla se lähtee, niin näkään se linkkuu huomattiin. Lämpii samalla raktori sitten sinne. Sitten kahtelee mun Walter. Mutta katsotaan. Katsotaan. Hiputtelua valta. Se on nyt, kun se leut on, niin se aloittaa lumsaatte. Se on sen merkki. On jo ehkä sentti pari on lunta. Mut sitten toivottavasti nyt painelu ja puhistaa metään, jotta meni sen verran suojan puolelle nyt. Näkyy olepa pari astetta suojalle meni. Puhistas metään ja ruppais noista katolta vähäsen puttoamaan. Ai niin perkele. Tästä tuo kelekkakin tuosta pois. No se pitää kahtoa huomenna. Lämpenevä. No piikille nyt ei tule mitään, mutta no ne voi nekki sitten tuolla, jos kuormaan lähtee vielä, niin ottaa vähän eri. Tuonne mitään tuolta, kun lähtee tulemaan aitan katolta, tullaan etäs tänne, särkkyy kelekka. Tuo pitää muistaa kyllä huomenna. Se käyntiin lähden, niin vaikka vettää vähän etemästä. Niin kyllä sen saa pejettyväkin tuosta. Muutama metrin vettää tuonne kaiken varalta. Ja piikit kanssa nuo, niin vetäis tuosta. No, katsotaan niitä sitten. Ei ole aitan katoltakaan, ei ole yhtä tullut vielä luulta. Tässä on sitten etukuormaimella ajamaan niitä pois. Pella. Ja metän puhistessa on ihan täynnä. Mutta ei ole ollut noita tykkylumikatkoksia, tiellä ei ole ollut. Vähän odoteltiin, jotta tulisi, kun on noin täys tuo mehtä. Mutta ei ole ollut. Se on nyt, kun on kova pakkanen, niin se kun puut taitoksella se katkaisuu silloin sen. Mutta ei ole ollut kyllä. En tiedä, se nyt työntää. Jos se nyt leuvottaa. Sillähän se tuo lumenpaino kasvua. Niin tullokko nyt sitten niitä? Mutta katsotaan. No, sitten.